No niin, heipä hei, lapsukaiset ja pikku velhot ja noidat ja mitäs muita kaikkia örrimörrejä, puffalleroita ja lentäviä Ford Anglioita te olettekaan siellä ruunun toisella puolella. Oi, Sirento täällä taas viemässä teitä Tylypahkan ja Harry Potterin ihmeelliseen maailmaan. Mutta saatatte ehkä kysyä itseltänne, että miksi juuri nyt? Miksi juuri tämä ajankohta? Siksi, koska nyt on 6. tammikuuta, eli nyt on Harry nimipäivä. Ja sen kunniaksi, ihan vain sen kunniaksi, tulee tämä Harry 2, episodi 1. Miksei Harry 3? Koska en osaa laskea 3, koska Valve. No niin, aloitetaanpas tämä, tai itse asiassa jatketaanpas tätä peliä. Ja kyllä tänään teillä pelaamassa on medikku. Automaattinen tallennus! Kyllä! Älä poista muistikorttia! Muistikortin paikasta 1 tämän aikana. Ai tos pystyi jatkoa sun. No. Mut joo, tosiaankin siis pelaillaan tätä tässä. Koska tää on itse asiassa aika haluttu, ainakaan aika suosittu, joten ei se mitään, mä tykkään ihan tehdä, mut kun täällä on ihan saatanan kuuma, niinku Kim Sky uutena vuotena, kun hän täällä koska oli, koska Harry ja Ron olivat poissa lajitteluseremoniasta, he eivät tienneet tunnusanaa rohkelikon oleskeluhuoneeseen. Kirjastosta he löysivät Hermione Grangerin, joka kertoi heille uuden tunnusanan. Nyt Harryn ja Ronin on palattava oleskeluhuoneeseen. Ja paskat! Se oli pelkkä Harry! Pelkästään minä! Jumalauta, se oli vaan mä! Ron oli vaan säsätti. Ronamu kyselee täältä ohikulkijoilta, Harry! Harry! Tämä linna on tyhjä! Joo. Joo, tosiaankin, ihan vaan jos jotkut teistä ihmettelee, että miksi toi viime jakso loppui niin ihmeelliseen paikkaan ja niin yhtäkkisesti. Se johtuu siitä, mulla oli käynyt, tai siis se olisi jatkunut vaan jotain 10 minuuttia, mutta siinä oli aika hauskaa materiaalia sinänsä. Ja siksi mä kaduttaakin, että mä otin jättämään sen pois, koska jonkin ihmeen syyn takia mun ääninauhuri oli pätkästy sen viimeisen 10 minuuttia pois. Et, niin. Mutta, nyt olemme täällä taas. Hyi vittu! Minkä vuoksi sinulla onkin korvalaput korvillasi? Sinun on kerättävä ainakin 3 alruunaa tästä kasvihuoneesta. Tietysti enemmän alruunoita kerät, sitä enemmän tupapisteitä se tietää rohkeelikolle. Ton takia mä en pidä lapsista. Koska ne on... Hetkinen, katsotaas. Vittun kamera, wow! This camera is crazy, man. Mites nää kaikki tuu tehtikö? Mikäs toi on? Toi on kumminkin joku... Mikä toi on? Joo. Toi on vaan yksi kuuluisista lagiperhosista. Koska se saa tämän pelin lagaamaan ilmeisesti. Mistä muuten taiko? Oliko se X? Mä en oo pitkä aika pelannut. No niin! Harry, odota. Mitä? Puhu Hermione! Puhu Hermione! Miksi pitää kävellä noin naisellisesti tuon pikkutytön? Pidä etanat voitolla alruunasta, syty jo kaksisnoitsullasi. Jaha. Kun etanat ovat poissa tieltä, isko alruunat irti Seepirdium lentiusalla. That ass. Eiku, mitä? Mitä tässä? Väkivaltainen peli. Joo, ja mä saan pisteitä. Tää on hyvä, että opettaa lapsille, niin kuin, että etanoiden sytyttäminen tuleen on. Mit? Häh? Pistä sen saunani sisälle. Toi kosti Harold. Mistäs muuten lukittiin niin kuin... Look on target.
Tosiaankin tästä tulee aika koomista matskua, kun mä niinku kuoli just näille etanoille. Ei, mä en halua enää kuolla etanoille. Ja jos tuot takan kuuluu jotain rapsutusta, niin kissa on paskalla. Menikö ykkösestä? Ei mennyt ykkösestä, ei vittu! Ei mennyt. Se olisi hyvä, jos niinku Harry Potter niinku niissä kirjoissa ja elokuvissa, ettei niinku... Ui hemmetti. Tää ei tule päättymään hyvin. Tämä ei tule päättymään hyvin, koska etanat tappavat minut. Niin miten tässä saatiin toi lock on päälle? Mies vittuu sieltä. Ei! Mitä vittu? Ei vittu. Et mä rakasta tätä. Tää loppuruuta. Tää loppuruuta vaan sitä, että Harri on vaan tosi. Voi vittu! Kiitti vaan Ron. Nyt sun takia mä oon sairaalas. Voi vittu. Mä en muista kontrolleja. Tää on muutenkin ihan perseessä tää peli. Joten jatkakaamme. Koska ei Harri niin helposta kuole. Joo. Joo, mä tiedän. Joo. No, me kuultiin toi äsken. Mitä mä kuulin, että sitä enemmän suppaajaa saat. No kohta sieltä tulee se... Noni. Harri. Vittu koomista neroutta parhaimmillaan. Miten toi... onks Hermiolla joku tämmönen... niinkun... wallhacki, et se pystyy näkee seinien läpi? Joo. Onnea, Harri. Joo. Koska mä tarvitsen sitä. Noniin, nyt menee. Tai muuten ihan helvetin tylsää. Anteeksi nyt vaan, mutta mä tän... kerätän saplingeja. Joo, LOL-referenssi, nyt kaikki sut. Voi vittu, sä olet nyt unsubi. Nyt mä unsubaan sut. Mä käyn hakemassa unsubin tuolta sun... Ja talotaan paskassa. No, sehän sepäkin. Vittu, onks toi jännis? Mikä vittu toi on? Mikä? Munakoisa. Jaha. Tämähän on kiehtova tämä Harry Potterin mytologia, että kun ampuu munakoisoja, niin saa karkkia. Mä voisin itekin kokeilla joskus. Ja sitten tämän videon tekemisen jälkeen mä voisin varmaan sit mennä tästä kokeillaan tekemäni munakoisoja. Joo. Mitäs nämä ovat? No, näyttääpä hienolta. Tai ku... Mitä vittua mä teen? Tää on niinku Yoshin muna tässä, että... Heitäpä tässä... Yoshille vähän. Mitä, tekeekö mitä lämää? Ei. Noni! Tuossa on joku tämmönen superetana.
4 isku täytyy ottaa. Oi vittu! Se näykkii mut nilkat paskaks. Sen terävillä hampaillaan! Voi rukipala. Oikeesti mä pelkään tää peli. Tää peli on pelottava. Mä haluaisin mieluummin pelata jotain Franklinin syntymäpäivän yllätystä, mut ei. No niin, mene. No niin, vielä yksi. Yeah. Oh yeah. No niin, nyt menee paremmin. Nyt menee paremmin. No mä pääsen tän läpi. Tää on liian... Oh yeah. Tiputa. Mut oikeesti, kuka helvetti on keksinyt nää otukset? Nyt jotain perkelee sikiöitä. Tässä on muuten tosi hyvät grafiikat, jos te ette huomannut. Ja miksi mä puhun näin? Nyt tulee pelaamaan savolainen vakkoja. Kasveja! Jaha! No sehän on kiva. En tiennytkään, että kasvihuoneissa on kasveja. Pysyt pois siitä, koska mä haluan päästä tätä tehtävää läpi. Koska mä haluan päästä oikein puuhunkin paikkaan, koska tää on ihan masentavaa. Oh vitsi. Those tough motherfuckers. Ja Harry Potter on raadellut brutaalisti useita etanoita. Tästä hyvästä hänelle 80 tupapistettä. Noniin, katsotaas. Pitäisikö kokeilla vielä, koska mulla on nyt 3. Mä haluaisin lopettaa tän ennen kuin mä kuolen. Mä en halua, että okei, kokeilla, koska mä oon kunnianhimoinen basga, niin pitää... No mutta tosi realistisen näköiset nää kukat. Missäköhän se meidän kaikkien rakastama paskiainen Ron Weasley oikein piileksii. Ron on kumminkin toi etana. Sitten Harry! Tiedät kyllä kuka taikoi minut etanaksi! Oi, me saatiin sammakko. Joo, tästä menemme. Ja munakoisoja ja mitä we do? Lisää munakoisoja, joista tulee munakoisoja. Ja mitäs muuta? Siellä on lisää munakoisoja. Ja. Tuolla munakoisa. Josta tulee banaaniterttu. Noni, logiikkaa lapset. Ja tossa menee hämähäkki! Se on se Limbon hämähäkki. Noni, sinne meni. Tässä muuten tosi hyvä ääninäyttely tässä pelissä. Ei! Ette vie minun pikkuystävääni! Mitä hitto, ne kaikki tulee yhtä aikaa. Yhtä aikaa tulee kaikki noin kohteet. Vittu, pysy paikallas, vitu homo! Anteeks, se ei oo haukkumasana, mut silti. Noni, nyt sä kuolet. Yes! Oh yeah. Oh yeah. Nyt on hyvä fiilis. Toivottavasti tapaa minut! Oikeesti, mä en pitäis tollasia olentoja elosena. Mist päin minä tuli? No, tiellähän on ovi. Keksiinkin kasveja. Puistoalue. No, mennään kokeilemaan. Harry Potter. Harry Potter.
Mikä toi on? Mikä toi on? Mikä tämä? Juo juoma. Mitä? Se on ihan random juoma vaan on tossa ja... Sitten niinku et... Joo, juo. Harri juo sen. Sitten mä muutan kumminkin joksikin sammakaan sitä etanaks. Kokeillas. Oi! Nyt minusta on tullut Super Harry! Pystyn kaikkeen! Jopa voittamaan etanoita! Sytyttämään etanoita tuleen! Myös te säästää! Voin sytyttää etanoita tuleen vihreällä taijalla. Noni. Makes sense. Voi hitto, onks tääkin joku Alruna? Alruna ystäväiseni on pulassa. No ei muuten mene vasta tonne Alrunan luokse, kun mä oon ite tossa niinkun... Noni, vielä yksi. Ja vielä yksi. Ja vielä yksi. Noni, oh yeah. Ja ei, et pääse puresta, ei! No vitu Alruna, sä oot taas mun taikojen tiellä. Oja! Jose Potter! Jose Potter! Alrunoita kerään, vaikka kokenu vastenmiel seksi. Koska ne on perkeleen sikiöitä, Harry Potter! Joo, okei. Okay. Mitä vittua? Mä oon vähän väsynyt. Kello on 12:30 aamulla. Koska... Mä en tiedä. Nyt mulla on 5 Alrunaa. Köynnöksiä! Pitäisikö mun vaan kääntyä takaisin vai... Kun en mä tiedä. Kyllä tää varmaan johtaa johonkin paikkaan, että mä pääsen sit takaisin sinne... alkusysteemiin. Koska se olisi aika brutaalia, että mä otaisin backtrackkaamaan kokonaan. Oi, ja täällähän on... Taas tällaisia vesivärillä maalattuja... Mikä näin idea on? Mä en tajua nyt. Sitten, oho! Hellurei, Mikki! Mä en tiedä, mistä toi tuli. Mut kumminkin asiaan. Elikkä... Mitähän? Köynnöksiä. Täällä ei ole yhtään köynnöksiä. Joku pedoseta vaan jättänyt tää joka maurakeit tänne. No niin, katsokone. Kumminkin joku Kalkaros tuolla jossain niinku jossain salakäytössä, että aivan kohta pääsen hänen tai kohta pääsen Harryn käsiksi, sillä hänellä on äitinsä silmät. Joku hei, onks tää tää? Joo, ei hitsi, jes, mä pääsin takaisin! Tää peli pääsee vihdoinkin etenemään. Vaikka sit pahoin, että oli ihan helvetin tylsää. Pitäisikö puhua? Mitä? Yes. Joo. Mut oikeesti, siis mitä nyt? Et sä oli ihan tahallas laittanut noin Alrunar parat niinku... Niinku siis... Niinku hengenvaaraan. Et niinku et näin lapset oppivat vastuuta ja tuolla on jättimäisiä sieniä. Siistiä. Oi, tässä on salakäytävä. Onks toi Ron Weasley? Onks se Ron Weasley? Ei oo. Kuka toi on? Onks toi No, nyt ainakin... Mitäs vittu? Se pasko kirjeer! Noni. No, mit päivä? Oliver Wood. Ai niin, se oli se yksi. Se Elijah Woodin veli. Ja lisää latausruutuja. Noni. Harry Bonner. Harry, mitäs muut mä voisin selittää tässä? En mä tiedä.
Se on nolo, joku tämmönen pikkukakara juoksee nopeammin, kun pöllö lentää. Mitäs vit... Mä katsoin, että saako lentää seinän läpi. Koska... Ei, onks toi Ron? Ei. Minä ääninäyttelyn. Eikä ole. Eikä ole. Onko tämä muka salakäytävä? Oho, se onkin salakäytävä. Minäs vittu minä nyt päädyin? Palaan tänne myöhemmin. Se on varma. Jaha, se pasko toisen kirjeen. Harry, sinä olet yksi kusipää. Joo. Miten tänne mennä? Ah, Hedwig teleporttas mukavasti. Juu, tää on aika vihreä maisema. Se on kiva tää kontrasti, kun toi taivas on sininen ja tää niinku metikko on vihreä ja... Ja Hedwig, voiko sä yhtään nopeammin liikkuu, herranjumala? No perkele, mä menen ite sit. Osaan liikuttaa kameraa .com. Noni. Mitä hitto nyt se mun edellä? Häh? Ai mä katsoin, ne oli jokamaan rakeita. No onkin jotain. No hei. Kuule, sun pitää nuolla vähän enemmän persettä, että se... Että mä mainitsen susta porukalle. joo. Tästä tulee huono jakso muuten. Ihan vaan näin by the way, jos ette ole vielä huomannut. Kyllä tää tästä. Ja ladataan taas. Oliks toi... Toi kosti hyvin häröltä. Aha, mitä vittu? Jaha. Harry! Vittu, tässä on tosi huono kontrolli muuten. Voi vittu! No tää sit... Voi vitsi! Ei helvetti oikeesti. Nää niinku liukuu ku niinku rasvassa. Voi hittu, toi yks kuvaa mua, voi helvetti. Hyvä Harry! Sinä kuset tämän koko vitun homman. Hyvä Harry. Mitä? Häh? Kuule, kulla-arvon vähintään. Oliver, meidän luutamme koskettavat. Mitäs vittua? Voi vitjatti.
En. Ensimmäinen vai toinen luuta? Ei hitto, toi muuten siirtyy toti hienosti toi. No, otetaan nyt. Koska mä... Selvä. Miksi on vaan yksi iso kulmakarva? No kyllä, mä haluan edetä tässä juonessa. Mä tiedän. Ja tota, ei aloitus, vaan latausruutu. Ja... Oikeesti tää ei oo... Mä haluun päästä johonkin kohtaan, jos on Ron... Yes! Noni. Se on totta! Toi oli paras! Toi oli niin dramaattinen se kuvakulma! Nyt menee! Au! Oh yeah! Noni, ykkösen meni. Ei! Mä hävisin Ronille! Loistava Harry! Olet todella hyvä! Voisit varmasti voittaa melkein kenet tahansa! Niin, vaikka hävisitkin minulle ensimmäisen kerran, Harry! Ja taas... Siis mikä tää peli oikein edes on? Ja taas sienestystä. Se kuvastaa, kuinka helvetin sienessä Silent tällä hetkellä on. Kuulitko, että... Miks? Älä tunnoi lähelle ruutuun! Kukahan se voisi olla? Se olen minä! Ja katso, mitä isäni on ostanut luihuisen joulupukille! Huoria! Malli tuli markkinoille vasta kuukausi sitten! Okei. Okay. Taitaa peitota vanhan 2000 sarjan aikaa monella tavalla! Ainakaan kukaan rohkelikoista... Vittu, tuolla tyhmä naama! ...maksamaan päästäkseen joukkueeseen. Kukaan ei kysynyt sinulta mitään senkin saastainen kuraverinen! Tuosta hyvästä saa paksaa, Malfoy! Ron, ootko kunnossa? Mitä mitä tapahtuu? Paskuus housuhis! Loitsu. Seuraa Ronia, Harry. Älä päästä häntä silmistäsi. Jee. Yeah. Mitäs vittu? Mitäs vittua? Mitä helvettiä? Seuraa röyhtäilevää Ronia. Mitä hittoa? Voi ei! Mitä mikä minipeliosio tää on? Se on muuten hienoa, miten on noin realistiset kuvat saanut tonne... Tonne
alakulmaa. Hitto, oikeesti. Kuka ajatteli, että tää on hyvä idea? Hei, meidän pitäisi olla semmonen osio, jossa... jossa Ron röyhtäilee ja Harryn pitää... saada hänet... saattaa hänet jotain vittu kurapolkua pitkin. Hagridin luokse. Wow. Ja kauhean tommonen mahtipontinen musa tos vielä. Teitto, Weasley ei ota lämää yhtään noista puskista. Se vaan kävelee läpi. Koska hänellä on röyhtäilyn voima. Hei, älä juokse niin nopeasti, tuu takas. Ei, viu, toi oli aika hieno. Oi, hitto. Ei, ei, Ron, älä juokse liian kauas, tuu tänne, mä en halua taas sinun. Nyt kaikki rupee selittää mulle, että tulee, että Silent Sot ja paskapelo lasten pelejä. Ehkä olenkin, mut mä oon väsynyt ja mä oon ihan sienessä ja muutenkin tää on ihan perseestä koko... Voi vittu! Tää on jännä, että tästä bugia voi käyttää niinku hyödyksi. Et se hyppää niinku tolta reunalta saat tiennästi. Niin tuus takas Ron! Noni! Roni! Miksi se voi olla Robi Rähmä tai jopa Rosvo Merten? Vähän se ois rajuu. You must escort the thief of the sea. Oliks nois elokuvissa joku tällainen kohtaus? Sitä on kumminkin saatte, että lasten mielestä röyhtäily on ihan vitu hauskaa, joten voi miten tästä muka pitäis päästä ylös? Hemmetti soikoo. Noin, ei, Ron, ei, älä juokse sinne, mä en halua joutua tekemään tän koko jutun uudestaan, koska sinä olet... EI! Hän katosi. En ollut tarpeeksi nopeaa. Mitä vittu? Hän katosi. En ollut tarpeeksi nopea. Joo, Ronilla on ihan helvetin huono olo ja... Sit selitetään, että Ronilla on ihan helvetin huono olo ja... Huono olo, mut silti se juoksee ku... Mikäkin paskiaine tuolla. Noni! Tules tänne! Tules tänne sinä! Oikeesti mikä ihme tän peli-idea on? Siis tän minipeli, tai ylipäätänsäkään tää peli. Miksi tää on julkaistu niin perkeleen monelle konsolille? Miksi? Noni, yes. No what? Harry! What's up, ne muuttuvat etänoiksi! Kohta kun meille tulee joku minipeli, et nouki etanat Ronin peräsuolesta tai jotain. Etanoiden on nyt vaan tultava ulos. Annan sulle toran kulhon, niin voit ottaa niitä kiinni. Siirrä kulhoa Ronin alle ja panna kiinni. Tyhjennä kulho niin useasti kuin pystyt. Tyhjennä kulho neljonäppäimen, niin siihen mahtuu lisää. Vauhtii nyt, Harry. Onnea! Vittu! Kuka ajatteli, että tää on paras niinku idea pelille ikinä? Onks nyt yksi edes? Pirulauta. Oikein hyvä, Harry. Se oli hyvä yritys. Hyvä yritys. No, Ron yrjäs puolet etanoista lattialle. Mut oikeesti taas, ajatakaa kuin kuvattava ajatus toi on. Niinku et minipeli perustuu siihen, että joku tyyppi oksentaa siinä ja sun pitää niinku pitää tollaista...
ämpäri sen alla. En halua nähdä enää yhtään Etana! Kun seuraavan kerran näin Malfoyn, hänen on parasta varoa! Miten hän kehtasi kutsua Hermionea kuraveriseksi? Mutta sehän on vain sana. Paljon sen törkeämpää loukkasta Malfoy ei olisi voinut keksiä! Kuraverinen on herjanimi niille, jotka ovat ei-taikasyntyisiä! Jotkut velhot luulevat olevansa parempia kuin muut, koska ovat puhdasverisiä! Kuten minä! Kiitos kun puolustit minua, Ron. Varsinkin kun taikasauvasi ei edes toimi kunnolla. Valmistuu vieläkin erilaisen! Hampaa tuuresta! Meidän pitää mennä professori Lockhartin pimeyden voimista suojautumisen kynnille. En tajua, anteeksi, miksi professori Lockhartia vastaan, Harry. Hänhän on aivan fantastinen opettaja. Ainakin omasta mielestään. Oli heittävässä siihen just läpää, että niinku, et älä, et voi maksaa myöhemmin luonnossa, mutta ei tarvinnut, kun toi peli heitti itellään parempaa. Ai ai. Joo, mitäs, minne Ron hävis? Minne Ron hävis? Mitä mun edes pitää tehdä? Varmaan tänne. Ja taas tallennetaan. No niin, sehän on kiva. No niin, taas tämmönen random tilannepäivitys. Mä oon käynyt joka hemmetin paikassa. Ja mulla ei ole vieläkään mitään hajua, että minne mun pitäisi mennä. Koska se pimeyden voimilta suojautumisluokan ihmeen härdellisysteemi, eli siis ovi, on lukossa. Ja täällä ei ole ketään muu kuin tää yksi jantteri. No otapa siitä mukava kuva. Ja niin, mä en tiedä mitä mä teen. Mä en tiedä, sit kumminkin se on auki. Oisko mun sisälle? Jälkeen, toi on se työhuone. Missä se luokka sit on? Ylempään kerrokseen sanottiin jotain. Ylempään kerrokseen luki siinä. Älä vaan sano, että mun pitää mennä. No voi vittu! Ettynyt koko paikassa, et en mä löydä mistään ja sit... Tää on just tätä, Se on siellä viimeisimmässä paikassa, mistä etit. Mutta toi on aika looginen lause sinänsä, koska jos sä löydät jonkun asian, niin sitä sä yleensä lopetat se etsimisen. Koska... Joskushan se niinku viimeisin paikka on myös se ensimmäinen paikka, mistä etit. Joo, ja täällä on joku pöllöjen vallankumous, ne jahtaa ihmisiä ja kaikki ihan paniikissa ja... Niin pois päin. Ja mä tajusin jo! Joo. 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 Ja joku pedosetä taas laittanut taas se karkit tohon ja... Sit se, kun lapsi tulee tähän, kirvesmies vie hänet. Joo, mä tajusin jo! Herra Jumala! Esiminen Jefre. Hermione on tuolla posettamassa taas ku... Mikäki horo. Anteeksi vaan kaikille nyt, jotka posettaa tollette, mutta... Tapan sinut. Jos toi oli se ihmeen basiliski, niin... Tästä tunnista tulee tosi kiinnostava. Tosi kiinnostava. Kaikkien aikojen urhoollisin velho. Siksikö olet merkannut Lockhartin tunnit lukujärjestykseen pienillä sydämillä? Enkä ole. Oletko kunnossa, Harry? Olen ihan kunnossa. Mennään vain. Olen vain vähän järkyttynyt. Tulee. Niin. Ja Jitsi nauraa. Ja lisää tällaisia lataus- ja tallennusruutuja. Oi vitsi, toi jätkä afro tossa kuvas. Ei vittu! Älä vaas, voi! Täskin on tällainen. No, kokeillaan, mitäs tää onnistuu.
Jaha. Heitti hämyn. Heitti hämyn tämä meidän ystäväisemme Lockhartti. Hän on nokkela mies, ystäväiseni. Hämäs, hämäs. Noni. Jaha. Kynttilä. Se leijuu mystisessä. Mut oikeesti. Mä edelleenkin jaksan ihmetellä, kuin monella tokaluokkalaisella on näin hankala päästä tunnille. Voi vitsi. Ajatelkaa, jos ne putoosit tästä, niin kun sä ajattelet, oho, oma vikas, kun et tullut tarpeeksi taitava. Noniin. Eihinkö mä oikeesti, eihinkö mä yköisel? Ai! Tätä ponk! Oho. Mun on nyt ehdittävä yköisel. Mä ehin yköisel. Paitsi jos... Lockhart-mies on täys gusipää ja tuolla on vielä joku toinen chamber, jonne pitää mennä. Ei vittu! Taistele, Harry! Voi vittu, mä olisin muuten ehtinyt, mut kun toi... Mitä vittu? Taistele, Harry! Kyl mä ehdin, kyl mä ehdin! Vittu, tuu sielt! Tule! Mä ehdin tossa rajoituksessa... Vittu, kyl mä ehdin! Woho! Yes! Meni yköse! Tiesin, että olisit ensimmäisenä tunnillani. Onks toi Gordon Ramsay? Nyt olla yhtään nimikirjoituksella varustettua kuvaa, mutta ota tästä pimeyden voimilta suojautumisen kilpajuoksupokaali. Joo. Harva facepalma. Miksi tuolla mä haaraa sen? Voit potkia minulle palleille, mutta ei se satu, sillä olen Gilderoy Lockhart. Jalka on yhtä kuin pimeys ja minä pystyn suojautumaan siltä. Paitsi jos olet nyrkillä. Tai tökkäät minua omalla sauvalla. Mitä? Jaa, mukaan ensimmäinen oppilas, joka saapui tunnille. Paskat. Hyvää päivää, oppilat. Minä olen Gilderoy Lockhart. Menoidat-lehden hurraamin hymypalkinnon viisinkertainen voittaja. Tänään oppitunnin aiheena on mitä mainioin... Mä luulen, että se oli Lauri Tähkä, joka on voittanut sen pesänkerjuu-ilme-palkinnon. Seuratkaa liikkeitä ja painakaa merkkejä, joihin se osoittaa. Joho. Tehkää näin 3 kertaa, niin opitte kangistumistyystilyksen. Joho. Oletko valmis? No en ole. Täydellistä! Oi voi. Oi voi. Mainiota. Mainiota. Oi voi. Oi voi. Mitä vaan 33%? Haista paskaa. Se oli helppo. Oletko valmis? Se oli helppo. Täydellistä. Oi voi. Mainiota. Mainiota. Tää on... Siis mitä, tää on ihan pirullinen. Tässä oli ihan hämärä ajoitus. 41 mukaan. Olis ollut 42, niin olisin tyytyväinen. Yksi jäljellä. Ole valmiina. Kyllä olen valmiina. Oikein tyylikästä. Ihan kuin olisin itse tehnyt. Oikein tyylikästä. Ihan kuin olisin itse tehnyt. Noni. No mä kehun häisen. No. Mitä tossa niinku... Niin mitä vittu? Mitä hä? Sait hyväksyttävän arvosanan. Oikein hyvä. Jos mitä tossa siis mitataa? Voimme yrittää parempaa arvosanaa ja erikoispalkintoa. Vittu. Minulla on ne heiluu. Ja nyt, pitäkää varanne. Tässä huoneessa voitte joutua kohtaamaan pahimmat pelkonne. Teille Lauri Tähkä. Ei voi sattua mitään niin kauan kuin minä olen paikalla. Pysykää rauhallisina. Oletteko valmiit?
Vasta pyydetty kornolilainen Ilkiö! Älkää huolehtiko. Onks se Stitch? Tämän jo aikaisemmin. Olemme aivan turvassa. Kaskas, jos te kolme hoitaisitte nämä pikkuiset takaisin häkkeihinsä, nähdään tunnin jälkeen. Joo. Lockhart haluaa näköjään antaa meille vähän käytännön kokemusta. Toi tapa, miten Ron sanoo toi. Käytännön kokemusta! Voit käyttää uutta loitsuasi. Se täytyy heittää täydellä teholla, jotta Ilkiö lamaantuisi. Kannistumistyystilys. Voit lennättää sitä vain, kun se on lamaantunut. Siipirdium lentiusa. Aika brutaali! Yläpuolelle ja pudota se sisään. No enkä. Helppoa. Miksi se pääsisi sieltä uudestaan ulos? Ron ja minä pidetään huolta muista. Eikä professori Lockhart olekin mahtava? Hyvä on, teen parhaani, mutta souvani on toiminut tosi kummallisesti viime aikoina. Voi vittu, Ron! Ron, haista... Nappaa tämä Ilkiö ensin, Harry. Muista nyt, lamaannuta ensin ja lennätä sitten. Ottakas pikku hetki. No voi vipp! Minun on napattava huoneessa olevat ilkiöt loitsuen alueen. Kannistumistyöstilys! Teettekö, kun noi vinkuu tollatti, niin mä luulin hetken aikaa, että se oli kissa. Ja sit mä keskeytin tää peli. Ei hitto. Hämävi asia ikinä. Hyvä Harry, mene sinä nappaamaan loput, niin minä vahdin, etteivät nämä pääse karkuun. Haista paska. Missä on mukaan loput? Oikein hyvä, Potter! Menehän nyt katsomaan, miten nuori herra Weasley pärjää yläkerrassa. Tavataan myöhemmin. Jaha. Harry! Apua! Ne ripivät sauvani irti! Oi! Tässä on taikajuomaa. Oja. Se on varmaan zombimarjaa. Haa, löysin random... Sitten kumminkin Hagrid tosiaan otti niinku, että Harry, olet sä nähnyt mun piruetua? Kyllä, minä olen sitä vähän. Kannistumistyystilys. Mistä? Baskä? Mitähän? Noni, missä muuten Ron edes on? Se on painu se pelkuri jonnekin helvettiin taas. Ai! Et mä muuten rakasta noi pelejä, jos se, että pelkästään sä osut viholliseen, niin sit sä menetät healthiin. Se on oikeesti ihan raivostuttaa ja epäloogista, paitsi jos joku tulivihollinen tyyliin. Mut oikeesti noi äänet, mä säikähdin niin pirusti, että onks joku kissa joutunut loukkuun. Etti tällaisen vartityyli, et minne, missä pikku kissu on? Onks tässä ku... Jaa, aika jännä luo. Ei, mä haluun suklaasamakon, koska mä tykkään suklaasta. Se on hyvä, että peli olettaa, että niinku, et pelaaja on epäonnistunut täysin tehtävässään. Kannistumistyystilys. No vittu! Siipirdium lentiusa! Ei hitto, mä en osaa, kun mulla on vähän karkea ääni tällä hetkellä. Toi oli vaan tottit. Kannistumistyystilys! Siipirdium lentiusa! Mitä? Se on aika huvittaa, että kun noi lamaannuttaa, niin niistä on tollasii niinku, että ne niinku jännittyy vaan sellatti niinku tikkusuoriks. Et miksi ne niinku jää siihen asentoon, missä ne oli. Ja sit se on kans aika jännää, että voi vittu, toi on muuten aika läppä. Maalaus siitä, kun hän maalasi ton edellisen kuvan, tai taulun tossa edellisessä huoneessa. Niin kumminkin niin...
Sitten muuten se aika jännä, ne niinku, se lamautus loppuu heti, kun ne on heittää ton toisen taajojan. Muten voimmeko olettaa, että Harry Potter-universumissa tämä niinku taijat kumoavat toisensa, jos ne ovat, että ne ei stäkkäänny. Oikein hyvä. Te läpäisitte testin. Ai. Olisin tietysti voinut kukistaa nämä ilkiöt itsekin vain sauvani sipauksella. No 20 pistettä rohkelikolle erinomaisesti. Vain sauvani sipauksella. Eiköhän olekin mahtava. Minä haluan, että hän sipaisee minuakin samallansa. Ei hitsi oikeesti. Hei, voisittekohan te kolme tehdä jotain minun hyväkseni? No emme. Minulla on tämän vuoden kurpitsajuhlan aikana 500 kuolemapäiväni. Aa. Minä pidän huomenna juhlat yhdessä avarammista tyrmistä. Sinne tulee ystäviä kaikkialta maasta. Olisi suuri kunnia, jos sinä, herra Weasley ja neiti Granger osallistuisitte juhliin. Harry, painu sinä sen sijaan vittuun. Voisikohan sinä mahdollisesti mainittaa Sir Patrickille, että minä olen sinun mielestäsi mahdottoman pelottava ja vaikuttava. Se voisi auttaa minua pääsemään päättömään jahtiin. Nähdään huomenna tyrmissä. Heipa! Kuolemapäivä juhla. Tuskin kovin moni elävä ihminen voi kehua käyneensä sellaisessa. En ole koskaan kuullutkaan kuolemanpäiväjuhlista. Oikeesti Hermione, kuinka vanha saat? Saat jotain 10. En mä tiedä, kumminkin alaikäinen ja sä heilutat lantiota stollahti. Herran jumala. Ei. Hermione, ei. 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 Kilpailu tupapokaalista jatkuu. Ai niin, ihan random fakta, toi kertoja ei olekaan Sly. Slyn ääninäyttelijä, vaan se on Brockin ääninäyttelijä, mikä mun mielestä on ihan hemmeti siistii. Koska Brock on tunnetusti tämä niinku pesän saamattomuuden ruumiillistuma, joten hänen on nuoren miehen on helppo samaistua. Tietto, kuinka paljon tupapisteitä noilla on? Luihuinen. Yli 9000. Luihuinen. Vittu. Malfoy on ollut kova jätkä, kun on mennyt tallomaan jotain hemmetin etanoita. Rohkelikko. Ai, meillä oli 200. Joo, joo. Muistan, että meillä oli 110. Rohkelikko johtaa tupapisteissä. No se on hyvä, että... Taistelu tupapokaalista kiihtyy. Jaha, täällä on näköjään kummitusoppilaita, kun... No kynttilät vaan kirkkukauhusta. Moi vidu! Voi! Hei pikkukisu! Niin mä luulin, että sä olit jäänyt jonnekin. Vittu Nick. Siinähän sinä olet, Harry. Hermione ja Ron ovat jo minun kuolemapäiväjuhlissani. Tule jo, Harry. Sieltä ei kannata myöhästyä. Nähdään sitten tyrmissä. Tule nopeasti. Juhlista ei kannata myöhästyä. No siis mähän olen jo myöhässä. Se on muuten huvittaa, miten toi Nick muistuttaa ihan mun entisen äidinkielen opettajan miestä. Se on tommonen samanlainen... No okei, niinku samanlaiset kasvonpiirteet ja aika samanlaiset fiikset ja... Tolti, mutta toisaalta siellä ei ole samanlaista tuollaista niin kuin puoliksi katkaistua kaulaa, joten joo, siihen se. Tule jo, Harry. Sieltä ei kannata myöhästyä. Ja Jitsi nauraa. Mitä Häh? Sitten Harry, tule jo. Juhlissani on tarjolla matoista sisälmysmureketta, vihreän homeista juustoa ja hautakivikakkua. Aikamoisia herkkuja vai mitä? Kyllä. Tätä tietä, Harry. Mikä vitu pedosetä toi on?
tätä tietä, Harry. Harry, tulen. Eikä se ollut melkein päättö, Nick? Rohkelikon kotikummitus. Niin oli, Colin. Täällä on tosi hienoa, vai mitä? Niin oli, Colin. Colin, mennäänpäs tänne tuvan taakse, niin näytän sinulle vähän näisiä tappavia, kuolettavia taikoja. Tätä tietä, Harri? Joo, mä tiedän kyllä, mistä tyrmät on. Ja sit toi, tai sit ois voinut saattaa niinku, et Colin. Niin, Colin. Colin, ota, anna minulle kamerasi, niin voin ottaa kuvan sellaisesta paikasta, niin aurinko ei koskaan paista. Olen valmistellut erityisen kuolemapäiväpuheen. Noni. Tätä tietä, Harri. Oliks se kuolemapäiväpuhe? Tätä tietä, Harri. Miss Ron on, kun hän tarvitaan? Mua aika pelottaa. Tattet, I'm a whimsical ghost. I will not... Nämä kuolemapäiväjuhlat tullaan varmasti muistamaan. Joo. Tätä tietä, Harri. Sitten kumminkin sä ajattelet, niinku toi Nick tunkee niinku kätensä Harrin läpi ja sit sä ajattelet, nyt olen sisälläsi, Harri. Herranjumala. Sitten kumminkin Kalkaros sieltä. Minulla on lemmenjuoma. Pottava Potter, ei pääse yli. Voi mikä vauva, tahto äidin syliin. Haista paskaklonkku. Sitten olis nyt. No okei. Okay. Mikäs tuolla? Mikä hemmetti? Kuvoitus. Saanko mä nyt equipitata tuon armorin? Okei, okay, en sitten. No, selvä. Ois ollu vaan siistii. Mä otan kiva violetti, joten... En pääsekään muuten yli, et mun pitää kiertää. Oletan tänne, koska... Etanakuoppaan, jaha. Etanat ovat meidän pahin vihollisemme, joten... Voi vitjatti! Voi vitjatti, ei, mä en halu mitä vetanoita, vilkä pois! Ja Harri lakaa portailla. Tyrmät ovat pelottavia, mutta sinun ruma naamasi sopii tänne hyvin. Hihi! Löydä kavereitasi, Potter, älä nyt käy itkemään! Mii tänne, joten ilmeisesti... Kuka toi edes muuten on? Voiks joku valaista mua, kuka toi on? Mikä toi on? Mikä toi on? Se on... Voi vitjatti! Sillä on kuori! Ai... se meni Sehän meni nopeasti. Tää on tämmönen... Tää on tämmönen reggae-hattu. What's up, man? What are you... Why? Sit se oti... Ei hitto, mä tapoin sut liian helposti. It's cool, man. Voiko sitä vois luulla, että noi kestäis paremmin niinku... kaikki juttui kuin joku... kuoreton etana. Ai. Jos se jättää jälkeen sieltä tosi... jutskia. Noi. Oh yeah. Ja mä saan jotain, taas jotain hemmetin pisteet, sitten mä tapaan viattomia etanoita. Aha. Etkö löydä kavereitasi, Potter? Älä nyt käy itkemään! Moi, pottapää parkaa, ei löydä juhliin! Mitä mä oon koskaan tehnyt sulle? Muuten muistan ton noista, tosta ykköspelistä. Herran jumala, sulle ärsyttää tyyppi. Ykköspelistä puheen ollen, mä en koskaan päässyt sitä ihmeen shakki-juttua läpi, pienen. Käytä vipua. Siinä on seinät. Seinässä, että alkaa painautua yhteen Harri jää loukkuun.
taas jotain perhonenpää. Oho. Lisää pedosetia. Harri jäi laukkuun. Jahas. Valoa! Kot kumminkin tulee Dungeon Defendersin tiipit täältä, sä oot et noni. Et painos vittuun Potter, et meillä on... Et meillä on homma hanskassa, me hoidamme nämä etonatsin puolestasi. Sit tulee joku miljoona HP-nen ogre. Ei hitto, se ois eppistä. Etona kuoppaan! Astu etana kuoppaan! Astu etana kuoppaan! Se oli tänne, minne piti mennä. Joku hetki, mun pitää varmaan mennä tosta yhdestä ovesta, koska... Niit juttui tuli niin vähän, noit ihmeen vipusysteemejä, että... Joku, aha, toi olikin lukittu. Joo, no ei se mitään. Wuhuu! Etana, voi perkele! Ja pois! Mä en tykkää etanoista tässä pelissä. Etanat on muuten ihan kivoja, koska se on semmosia chillei-tyyppejä. Ne niinku menee omassa rauhassaan ja niin poispäin. Mut tässä pelissä ne on ihan täys kusipäitä. Onko toi? Pelottava. Voinko mä ryssin nyt tän koko pelin sellatteen, että mun olisi pitänyt ensin mennä tännekin tonne tyyliin? Vai pitääköhän mun kenties tappaa nämä kaikki etanat täältä? Jos on niinku triggeri. Se voi muuten olla. Kun mä en tykkää eläinväkivallasta, vaikka se olisikin peleissä. Mut silti. Noni, niin sytyi jo! Noni, mähän arvasin! Haha. Ja päästään vippuhuoneeseen. Voi vittu, mikä nimi. Kustaa tästä vanhasta Batman-sarjakuvasta, sotti. Nopeasti, Robin! Lepakko vippuhuoneeseen! Sitten pyhä paska, Batman! Nousee tuolta kivasti. Ja lisää karamelleja. Mut oikeesti, on toi sinänsä aika niinkun kryptistä sellatti, että joku pikkulapsi, siis niinkun, se ei välttämättä tajua, että sen pitää, että se pääsee tonne niinkun vipuhuoneeseen, että sen täytyy tappaa noi kaikki etanat. No se on muuten hassu, että noi etanat liikkuu hitaammin tossa liukasteessa kuin tossa niinku maalla. Et se on aika hassu. Et vois olettaa, että se olisi niinku toisen päin. Noni. Kokeillaan, meneekö Harri. Onko HC Harri niin HC, että hän pystyy hyppäämään tämän? On! HC Harri on HC. Ja OP samalla myös. Ja oi! Miten käsivoimat tällä nuorella miehellä. Kuinka kauan mä oon muuten pelannut tätä? Aika kauan. No, ei se mitään. Harri löysi Hagridin pirtupullon. Vähän piriitu. Vähän piripiriä, jos tiedätte mitä. Joo. Oi hitsi! Kuolemanpäivän juhlahuone, jaha. Ron! Metsiviä, Harri! Missä olet ollut? Me ollaan odotettu sinua vaikka kuinka kauan! Mennään, Harri. Harri. Voi hitto, oikein.
sanotaan maailman paras pelikin. Paras peli ikinä. Ette voi väittää vastaan, koska tää on paras peli ikinä. Vähän kuin sydän siellä. Miten muuten haamut syö? Mitä? Toi näytti... Toi oli mun tuleva joulukortti. Hienoa, että pääsi tulemaan, Harry. Saanko ehdottaa hommeista leipää ja lemuavaa lohta? Mitä? Varo vain Riesua. Hän on taas vähän levottomalla tuulella. Katseli rauhassa ympärillesi, Harry. Ron ja Hermione ovat täällä jossakin. Hyvää kuolemanpäivää, Nick. Ronilla taitaa olla lahja sinulle. Mene pyytämään, että hän tuo sen. Vittu, Ron vaan afkaa tosta. Jaa! Mikä vitu paska? Mä et... Fiddlesticks! Ja mä en tiedä, että Tylypahkas opetettiin kurpitsan kadotusloitsuja. Okei, tää on joku... Tää on nyt joku Harry Potter FPS. Awesome. Harry Potter FPS. Sitten tulee harpyistä. Röllikolo! Rölli, se on yksi. Toi yksi trolli. Mikä onko sen moottorisaha? Mikä toi on? Se olisikin hyvä, että se epic twist. Mikä hitto? Ei hitto. Tuo muuten pysyy aika hyvin toi hyytelö tossa lautasella. Mis nyt vittu? Ei! Ei, muuten... Mä just huomasin, kun tuolla toi alla toi ton Riesun kuva vai mikä toi... Se on ihan trollface! Ihan on trollface! Ei vitiatti! Tää vissi ajalta ennen kuin Trollface oli edes niinku olemassa. Vai kuinka kauan tää? Tää on vuodelta 2002. Toivotaan, että you mad? Problem? Tää hyvä, kukaan muu ei tee yhtään mitään. Harry pitää tehdä saatana kaikki. Voi vittu. Ai vit, Patonki tekee elämää. Patonki! Minun ainoa heikkouteni! Hiilihydraatit tuhoavat minut! Koska Harry Potter on tunnetusti karppaaja. Noni. Riesu on Ronin lahja takaisin! Ja siis teki Katarinan ultiin. Joo. Raatellen sinut. Ja jollakin on vähän julmat fetissit. Mikä ihme stilkuva toi on? Ja taas kusen keltaista. Ja Brock kertoo meille jotain. Ääni vaimeni ja Harry oli varma, että se liikkui poispäin, jonnekin ylemmäs. Peloissaan hän lähti juoksemaan. Seinässä oli jotain kiiltävää. Harry lähestyi sitä ja yritti siristellä silmiään pimeässä. Voron kissa, Norriska, riippui hännästään soihdun jalassa. Se oli jäykkä kuin lankku ja sen laajenneet silmät tuijottivat tyhjyyteen. Seinällä, jähmettyneen kissan yläpuolella, oli suurin kirjaimin tehty töherrys. Harry luki kirjoituksen ja häntä puistatti. Salaisuuksien kamio on avattu. Varokaa perillisen viholliset. Ennen kuin Harry ehti lähteä, käytävään saapui ihmisiä. Vahtimestari Voro näki Norriskan ja hän katsoi Harrya ja rääkäisi syyttävästi. Norriska vittu! Sinä tapoit minun kissani! Murhasit sen! Onpa vihaisesti huudettu! Katsoi ympärilleen ja huusi paikalle kerääntyneille oppilaille.
Varokaa perilliset viholliset! Teidän vuoronne koittaa seuraavaksi, kuraveriset! Professori Dumbledore ei hätääntynyt. Hän rauhoitteli oppilaita ja käski heidät nukkumaan. No niin, painuka vessaan siitä, saatana! Ron arveli tietävänsä, kuka luihuisen perillinen oli. Ja yhdessä Harryn kanssa hän lähti kirjastoon tapaamaan Hermionea. Hermione vaan, niinku, et ihaks totta, Ron? Oi, hemmetti. Mä oon kohta pelannut, mä aloitin 12 täältä. Draco Malfoy on varmasti luihuisen perillinen! Saatat olla oikeassa. Minä keksin keinon, jolla todistamisen. Monijuomaliemi. Moni mikä? Monijuomaliemen avulla voi muuttua kenen tahansa näköiseksi. Me kolme voisimme muuttua luihuisiksi ja mennä heidän oleskeluhuoneeseensa. Voisimme huijata Malfoyn paljastamaan, että hän on perillinen. Monijuomaliemeen tarvitaan paljon aineksia. Vitsiperhosen siipiä, iilimatoja, vuoheinää, piharatomoa, kaksisarvisen sarvijauhetta ja suikaloitua puukäärmen nahkaa. Kaksisarvinen? Mitä? Selvä! Minä hankin piharatomon ja vuoheinän. Harry, hanki sinä iilimadot, vitsiperhoset ja suikaloitua puukäärmeen nahkaa. Harri, hake sinä kaikki! Lähes kaikki, sillä minä olen impotentti kaikemään ihan mitä tahansa! Harri! Lähetään Hedwigillä viesti, heti kun löydään paikan, missä voin valmistaa juoman. Joo. Ja niin he lähtivät matkaan. Tämä tylypahka on loppujen lopuksi sen verran pieni tässä pelissä, että niin kun, ei sen pitäisi olla kauhean hankala löytää niitä asioita. Se on minä! Taikajuomien sekoittaminen on hyvin tarkka tieteenlaji. Saanen ehdottaa, että Potter, Beasley ja Longbottom kuuntelevat huolella jokaista sanaani. Kuten hyvin tiedätte, en hyväksy minkäänlaista tottelemattomuutta. Tarkkana nyt, Potter. Näytät nyt meille, miten tip-top-juoma sekoitetaan. Jos et sattumalta muista... Onks joku erikoinen sekoitustyyli? Sitten näet kolme painiketta, joita sinun täytyy painaa, kunnes noidankaattila täyttyy. Jaha. Sekoita. Ei hitto, nyt tekee, ei hitto, tulee ihan mieleen joku Heavy Rain, koska tää on niin kuin ihan, tää on ihan samaa luokkaa tää. Tulee niin kiirejä tässä, et huhhuh. Puff. Tuo kelpaa, ei kukaan olisi sinulta parempi ottanutkaan. Aika vittu tyttö. Muista, että kun noidan kattila on täynnä, voi aktivoida sen ja ottaa sieltä heti top juoman. Tunti on päätynyt. Painukaa vittuun täältä. Hitto, heti top juoma. Tää on oikeesti, tää on paras peli ikinä, te ette vaan usko sitä. Terve pojat, voisitteko te tehdä mulle palveluksen? Totta kai, Hagrid. Nyt on jo melkein kurpitsajuhla. Minua vähän kiheltoi täältä alakerrasta, joten voisitteko sitä pienillä hirnoilla käsillänne? Minä voin auttaa sinua, Hagrid, mutta Ronilla on varmaan vähän muuta tekemistä. Ai on vai? Esimerkiksi piharatomun ja vuoheinän etsimistä. Ai niin! Muista sinä se puukäärmeen nahka, pitsiperhoset ja pitsiperhoset! Ilmarot, hyh. Siinä vasta ikäviä elukoita. Mut jos puukäärmeen nahka oot vailla, niin mun mökistä kyllä löytyy. Onkos ne jotain kotiläksyjä varten? Juuri niin! Kotiläksyjä taikajuomatunnille siis! Joo! Ei kuulosta! Miten tää epäilyttävältä? Joo! Siis ei mulla tekemässä mitään laittomuuksia! Harri! Sopii hyvin, Hagrid. Mikä siinä luki? Sulla oli äsken semmonen joku piiloviesti. Se kumminkin luki jotain mulgu. Tai sit se vaan luki Harri! Oi, nyt on talvi! Katotaas, saisitko nää pahuuksen mennittäiset häirityks mun kurpitsapellolta? Siellä on fiddlesticks. Jos katoamme hyvin, niin annan sulle sit puukärmeen nahkaa. Mitä vittu?
Mennikkäärissä viskaaten sun pitää painaa neljönäppäintä, niin saat vauhtia alles. Mitä nopeammin painat, niin sitä kovempaa meet. Joo. Kun pääset aikaisemmin, koita viskaa ne mennikkäiset niin pitkälle kuin jaksat. Ja siinä ystävän Fiddlesticks. Ja siinä on sieni. Joo, voiks mä nyt... Mä tiedän... Tää on muuten aika... karu, että... Tyyppi laittaa meidät niinku... Niinku laittaa meidät... Kun se on itse tommonen äijäköriläs, niin sit se laittaa niinku lapset tekee töitä hänen puolestaan. Ja se tuli 100 bonusta! Aha, okei. Okay. 163! Mennään pitää niin nopeasti kun lähtee. Oh ja! Yeah. Oh vitt! Tää Harri heitto lagaa. Harri, miksi sä teet tämän minulle? Minulla on vielä lopettaa tää pelaamisen, mä en jaksa enää. Noniin, lähtee! Ei muuten... Mitä Ei oikein vasta! Älä tosta huoli. Mä viskaan sen sun puolesta. Se oli vähän karua. Noni. No vittu. Onks tää koko peli koostuu vaan minipeleistä? Tää on masentavaa ja ärsyttävää. Ja mä tunnen itteni ihan tyhmäksi. Ja Fiddlesticks saa nyt ei saanut mennikäistä naamansa. Mitä?! Joo joo, Nidalee siellä. Okei, mä yritän lopettaa nää LOLi-referenssit. Mä en tiedä miksi mä edes heitän niitä. Mä en oo mikään hardcore LOLin pelaaja. Loisto heitto, Harri. Hyvä juttu, Harri. Siinä on sulle puukärmen nahkaa. Oot kyllä ansainnut sen. Joo, etteissä on rikottu ennätystä. Kuten kaikki muutkin niinku täällä on oppilaille tapana sanoa, eikö painu vittu. Haluatko pelata uudestaan? No en halua. Tästä pedoseteen kanssa. Hei Harri, haluatko leikkiä yhä uudestaan? Harri, tulepas vähän tänne. Kyllä kun pelastit mun kurpitsat, Harri. Toivottavasti sille puukärmeen nahkalle on käyttöä. Mutta voihan keritut kärpät. Miten paljon kello on? Nyt sun täytyy yrjätä huippauskentälle. Teidän eka matsi luihusta vastaan alkaa just. Onnos, minä potkaisen sinut tästä. Se on hyvä, että kaikki muut tietää paremmin Harri asioista kuin Harri itse. Siinähän sinä olet! Tule nyt, että et myöhästy huispauksesta! Onnistutko hankkimaan vuoheinen ja piharatamon? Sain hankittua vuoheinä, mutta helppoa se ei ollut! Nyt pitää mennä huispauskentälle ennen kuin on liian myöhäistä! Minun piti vietellä professori McGarvey vaan, jotta sain sen! Päädyin sitten hänen kanssa vähän intiimeihin asioihin, mutta siitä ei sen enempää! No hyvä, hän muuttui kissaksi, mutta... Joo. Mitähän? Onks me... No, musta tuntuu, että tää olis aivan loistava kohta niinkun... Täällä tiedät, nyt jää tämmönen epic cliffhanger... Tähän, että... Tähän, että miten Harry pärjää meidän... Meidän pikku Harry pärjää huispausottelussa, joten... Jotenka... Haluatko varmasti lopettaa pelin? Kyllä haluan. Jotenka, jos... Mä en tiedä kuinka pitkä jakso tästä tulee, mä oon pelannut tätä noin 2 tuntia kohta. Et mulla varmaan tuli 1,5 tuntia matskuu, mut puolet niistä... Mä varmaan karsin tästä jotain, elikkä... Mut... Siit huolimatta tästä tulee varmaan joku tunnin jakso. Jos jaksoitte kattoa, alku oli vähän laimea, mutta kyllä se siitä lähti.
kun Ron astui kuvioihin. Joten, ai meillä on avoinut huispausliiga. No ja, actually I don't give a fuck. Kuiteskin, kiitos katsomisesta, toivottavasti tykkäsitte. Jättäkääs kommenttia ja tykkäystä ja ei tykkäystä, jos ette tykänneet ja... Mutta toisaalta oma... Kyllä teidän pitäisi tietää, mikä tää... mitä näistä videoista odottaa, jos olette aiemminkin kattonut, joten... Kiitosta vaan! Jatketaan taas. Ania, muistakaa! Tänään on... Harri! Nimipäivä! Joten tähän sillan kuvaan on hyvä lopettaa. Kiitos ja näkemiin!